hälyttävää ovat valtakunnallisesti lisääntyneet junaturmat. Ylivieskan eilinen radalta suistuminen oli tuhoisin, mutta ei ainoa rautatieonnettomuus viime aikoina. Superrautatiet väittää kyseessä olleen inhimillisen virheen. Tilastojen valossa väite ei kuitenkaan ole uskottava. Onnettomuuksien aineet... Äidin rakas poika Nisse. Oma äidin poika. Älä kaatuile, äläkä tipahtele. Pidä kengän nauhat kiinni. Varovasti olet, jos menet ulos. Ja pidä ovi takalukossa. Haluatko kokeilla?